Tässä vaiheessa jää tuonne heikolle, muut jää sijalle 7, vaan kuka sitten kärjessä, se tuossa vaiheessa kiinnostaa. Onko se Kallioinen? Kyllä vai toinen kokemäkäläiskuljettaja. Näissä asioissa Helenius on pitos paikalla ja Kallioinen nyt kärjessä ja kalusto pysähtyy tuonne takakarteeseen. Lasko Juli on myöskin noussut pysällä ylemmäksi, on kolmas paikalla. Ja kun on kitainen, niin on kolmas. Ja kun onkin menevät finaaleiden puolelle, ja alakarteessa on vielä tulossa.